Hyvää perjantaita jokaiseen ruudun taakse kotikatsomoihin. Me ollaan nyt Ruoholahdessa, Chao Cafeessa, hieno miljöö. Ja meillä on täällä kukas muukaan Suomen kovin, ylivoimaisesti Suomen kovin kehonrakentaja tällä hetkellä. Myös voisi sanoa, että pitkään aikaan. Nyysselän Mika. Morjesta Mika. Morjesta. Dude Fist. Ja Mikahan itse asiassa antoi mulle luvan käyttää tätä Dude Fistia. Boomia saan käyttää. Tää on niinku tarkkaan harkittua hommaa. Meillä on nyt 3. jakson kuvaukset alkamassa pikkuhiljaa ja oikeastaan sinne kotikatsomoihin tiedoksi, että meillä on Mikan kanssa semmonen pieni yhteinen historiikki, että mitähän sit on aikaa? 3 vuotta varmaan aika lailla. 2-3 vuotta aina. Joo, niin voitin Mikan Banneriskapan silloin ja Mikahan silloin sitten rääkkäs meikäläisen olkapäät, kyllä. Joo. Ja siitä muuten videoklipsukin löytyy. On. Sitten löytyy Tube-kanavalta. Kyllä, löytyy vieläkin. Se oli huikea setti ja sen jälkeen käytiin vähän syöpöttelemässä, että semmonen tausta Mikan kanssa ja nyt sain kunnia sitten saada Mikan vielä mukaan tähän 3. jaksoon ja nyt oikeastaan sitten puheenvuoro Mikalle, että mitä me tänään treenat. No, me treenataan tietysti luonnollisesti selkää, koska selkä on monen mielestä meikäläisellä se Suomen kovin, vai miten paras selkä, niin Paulokin halusi tämän lihasryhmän sitten vähän niin kuin käsittelyyn meikäläisen avulla. Eli selkää jumppaillaan tänään. Kyllä. Aika pitkälti silleen old schoolimaisesti, mutta hyödyntää hieman noita Majorsin oivia hammer strength vipuvarsilaitteita myös. Et katsotaan mitä keksitään, mutta että tarkoituksena olisi tehdä paljon sarjoja, paljon toistoja ja tuhotaan se selkä niin kuin silleen perustavaa laatua, että ei jää mitään epäselväksi. Pitäisi seuraavana päivänä olla kyllä sitä aika kipeä jo. Ja sitä seuraavana päivänä vielä kipeämpiä, niin se kumuloituu sitten 3. päivänä sattuu vielä enemmän. Mutta se on hyvä asia. Selkäsärky ei ole, siis, se ei ole samalla lailla paha kuin joku etureisi tai kyllä, pakarasärky, mitä niin jossain kyykyissä tulee ja prässeissä. Se on semmoinen kiva tunne, kun sä tunnet sen selkäliäksi, kun sä vaaput tuolla sun kotikaduilla. Missä päin sä nyt asuit? Seinäjoen kadut eivät mahdu. Riitä enää sun massiivisen selkäsi. Ja Seinäjokihan on niin maalla, että mehän kävellään siis pelloilla vaan. On siellä hiekkateit varmaan. On jonkin verran. Päällystämättömät tiet. Me otetaan selästä nyt niin kovaa mehut irti, että mä en mahdu traktoriin enää sitten. Mitä? Silläkö sä Ei ihan sentä, se ei kaikkea kannata uskoa kuitenkaan, mutta ei ole oikeastaan niin kuin, mä oon ihan 100 varma, että jos ei me tämän herran kanssa saada oikeesti selkää tuhottua, niin ei me saada kyllä sitten kenenkään kanssa. Joo, siis onko sulla mä voisin oikeastaan sulta kysyä, että nyt kun sulla on jo 2 jaksoa takana, tää on nyt se 3. Kyllä. Niin minkälainen fiilis sulla on jäänyt niistä aikaisemmista? Sillä sanotaan, otetaan nyt ensimmäiseksi se olkapäätreeni, mikä PT Vatasen kanssa teit, niin miten se poikkesi niistä sun normaaleista treeneistä? Joo, olisi todella hyvä fiilis on jäänyt molemmista, sekä Vatasen ja Takamaan kanssa. Joelin filosofia on hyvin samantyyppinen, mitä mä itse toteutan tällä hetkellä. Et otettiin sinne vaan sitten ihan pikkusen enemmän, otettiin pakkotoistoa sun muuta, mutta se runko oli ihan hyvin pitkälti ihan samanlainen. Siellä on vähän isompia raskaampia liikkeitä ja sitten on myöskin sitten niitä hapottavia pitkiä sarjoja ja supersarjoja. Hyvin samantyyppinen. Tomin kanssa taas sitten mentiin oikeastaan ihan ääripäähän kuitenkin, että Tomin kanssa tehtiin millin tarkkaa työtä. Kädet, eli ojentajat ja hauikset. Kyllä. Et siinä tavallaan Tomin treenifilosofia on kuitenkin niin paljon erilainen kuin oma. Ja siitä mä sain taas hirveästi, siellä on muutama semmonen juttu, mitä mä käytän nyt sitten tänä päivänä nykyään siellä mukana, että mulla on kuitenkin kädet on ehkä heikoin lihasryhmä, jos näin voidaan sanoa, koska mulla on ensinnäkin 3 metriä pitkät kädet, niin niihin pitää saada tavaraa sitten taas suhteellisesti niin helvetin paljon. Niin, ja sitten mulla ei oo, ojentajissa on ollut aina hyvä tuntuma, että niihin mä saan sen, mutta hauuksiin on ollut aina se. Se on ollut se. Kyllä se niinku jännittyy tuo Niin. Että tulee se kananmuna-efekti, mitä Tomi siinä videollakin sanoi, että se pitäisi vielä puristaa sinne perään. Että vaikka sä jännität sitä, mutta sieltä puuttuu se puristus. On olemassa muutamia semmosia ihan staattisia puristusniksejä,
Ja se esimerkiksi tää nyt on ihan, me ollaan tänään treenannut selkää, mutta mennään tuonne hauikseen äkkiä nopeasti. Tässä varmaan kaikki katsojat haluatte tietää. Niin ihan semmonen perusjuttu, että sä laitat käden tuonne niskan taakse ja käsi nyrkkiin. Ja sit sä rupeat jännität ton hauiksen tässä ja rupeat vaan puristaa sitä tästä niin niskan takana niin kovaa. Siis, niin, että se kestää semmonen 15 sekuntia, kun sä puristat. Ja siitä rupeaa melkein jopa niin hapottaa se hauis. Ja sama juttu sitten toiselle kädelle, sä viet sen tänne taakse ja puristat täältä. Se, että se käden nostaa tonne ylös, niin se käden kulma ja olkavarren kulma tekee sen, että sä saat semmoisen äärimmäisen kovan. Tässä kun sä sen teet, niin se ei välttämättä tuu se supistus samalla tavalla. Että täällä se on semmoisessa niin ylikulmassa se käsi, että sä saat semmoisen hullun puristuksen. Ja näitä olisi niinku oikeastaan ihan hyvä tehdä ihan vaikka vapaa-päivinäkin himassa. Istut sohvalla ja välillä laitat käden tonne niskan taakse ja rupeat puristaa sitä hauista. Lähestulkoon silleen, että se kramppaa. Siinä vaiheessa, kun se rupeaa se kramppaa se hauis, niin tietysti päästään se käden auki ja se laukee se kramppi siitä tai se kova supistusefekti. Mutta sitten kun sä seuraavan kerran treenaat sitä, niin sä jo alkuvaiheessa huomaat sen, että sä saat sen supistuksen kontrollin sinne helpommin sinne kaksipäiseen olkavarren lihakseen. Jo niinku, että sun ei tarvitse ihan tänne ylös asti sitä kättä viiä. Mutta nämä on niinku tämmöisiä tietysti yksilöjuttuja, mutta tommostakin kannattaa kokeilla sitä staattista puristusta. Joo, ja sitten Tomi antoi semmoisen vinkin, että voi tehdä tavallaan tommosen puristuksen niin ojentajille hauiksille, tehdä tavallaan sarjojen välissä. Juuri näin, sitäkin just voi tehdä hyvin. Ja sama tulee selälle, mä oon monasti kanssa puhunut siitä, että jos sitä tuntumaa siellä selässä ei oo, niin se on hirveän vaikea treenata sitä selkää. Et mitä parempi tuntuma, niin sitä paremmin sä pystyt sitä selkää treenaamaan tehokkaammin, niin, sanotaanko näin. Silloinkin välillä kun on sarjataukoja, niin mäkin tuppaan välillä niin ihan venyttelemään, koska mä myös teen sitä semmoista niin jännittelyä. Mä teen sitä niin kuin, tuolla messuilla nähdään niitä mandariinit kainalossa olevia tyyppejä. Niillä on helvetin hyvä hallinta. Se koko päivän pystyy jännittämään sitä selkää. Niin mieti, että sä otat sen mandariini-efektin ja sitten vielä semmoista pientä kallistelua tälleen, että sä niinku supistat siellä ne leveätä selkälihasta. Niin ja pikkuhiljaa sä löydät sen, miten sä saat sen selän auki, miten sä saat sen niinku leviämään ja sitten siinä treenissä sä hyödynnät sitten sitä kontrollia siinä. Siinä on ihan oma juttu, sama juttu just noihin hauiksiin käy, ja mihin tahansa lihakseen. Mitä paremmin sä pystyt sitä niin kuin jännittää ja kontrolloimaan, siis heiluttelemaan, mitä irtonaisemmassa esimerkiksi reidet, sitä paremminhan ne niin vastaanottaa sitä siis kovaa treeniä ja liikettä. Niin. Se on hauska nyt nähdä, että tavallaan miten se niin kun, mulla on ne parhaat lihassykät, mulla on jalat ja selkä. Ja varsinkin jalat mulla on semmoset, että ei mun tarvitse tehdä kuin yksi kyykkynen, tuntuu, että kasvaa jo sillä. Miten selän osa? Selkä on semmonen, että se on niin kun, oikeastaan nyt viimeisen 2 vuoden aikana, niin se on ottanut niin kun, tosi iso harppauksen. Ja sit viimeinen niitti oli vielä se, että siis mun valmentaja Halosen Matti itse asiassa antoi mulle palautetta aivan ensimmäisissä tapaamisissa, kun tietysti piti poseeraukset käydä läpi ja kuntoa näyttää, niin Matti sitten moitti mun selän poseeraamisesta, että sulla menee nyt selkä hukkaan. Että nyt pitäisi oikeasti tehdä jotain, ja mä sitten virittelin kotiin mulla on semmonen iso peilikaappi vaatteille ja kengille, niin sit siihen vastapäätä virittelin sinne yläkulmaan semmosen tämmösen neliskanttisen pienen peili ja virittelin sen sinne kulmaan. Silleen, että sä näet sen selän nyt, niin tavallaan se on myös auttanut, koska se on hirveän sitä poseerausharjoittelua tehnyt, niin sitten se tuntuu siellä selässä siellä treenissä, mä oon saanut sen sinne mukaan. Kyllä. Se on hirveän tärkeä. Se mun mielestä lähtee jopa ennemminkin niin, että no jos näkee noita mimmejä, monet noin mimmit, jotka kilpailevat noista bikineissä ja bodyfitness, niin ne osaa sen avata ne lavat niin, silleen, Herran Jumala. Niillä ei välttämättä sitä lihasmassaa nimeksikään siellä selässä, mutta jos ne osaa ne lavat avata, niin sehän se vaan niinku se vaan siirtyy se lihasmassa sieltä keskeltä sinne laidoille. Niin, se on jämerä se efekti, se vaan tulee. Kun sä saat tehtyä ja opeteltua, niin sit kun sä saat sitä yleislihasmassaa kasvatettua selkää, niin silloin siinä poseerauksissa, kun ne siirtyy sinne laidoille, niin sehän näyttää ihan julmetun komealta. Siis tää on se idea, tää on se niinku ihanne ajatus, että me saadaan se toimimaan, mutta selkä on yksi vaikeimmista. On. Se on tosi vaikea poseerata. Ja jos katsoo noita kisaa ja niin mieskehorakenteen, niin
sitä leveäselkä takaposeerausta. Niin ehkä sanotaanko, että 1/3 saa sen, sen avattua niin, että se on niinku se koko potentiaali käytössä. Kyllä. Et niinku se jopa niinku ammattilaisellakin. Se useasti näyttää siellä, että niillä jää vajaaksi. Kyllä. Mutta niillä on sitten taas niin paljon sitä lihasmassaa, että se on siltikin paksun näköinen ja leveä. Mutta se, että jos nekään ei saa sitä ihan täysin auki, joku Kai Green poseeraa sen hassusti niin, että epäkkäät katoaa. Ja sitten tää Phil Heath, niin se saa taas pitää ne olkapat vähän alempana ja avaa siellä, se pesee aina siinä posessa, vaikka Kailla olisi enemmän lihaa siellä. Niin, mutta se teknisesti kusee sillä se asento. Ja nyt voitais itse asiassa alun, ennen kuin löytiin filmiä päälle, niin Mikon kanssa puhuttiin, että jos me siihen loppuun sitten otettaisiin jonkinnäköinen vertailu Oot sä tosissas? Vertailu sitten selästä. En varmaan lähe. Mä olen läski. Nyt sitten meitä on 2. Mut hei, läskit on lepposia. On. Me ei ole yhtään vihaisia. Niin, me lähdetään nyt Me ei tuomita ketään, älkää myös tuomitko meitä. Niin, please. Me lähdetään pikkuhiljaa siirtyyn Meijersille tonne yläkertaan ja ruvetaan vaihtaa kampetta ja sitten me ruvetaan laittamaan päivää aluille niin sanotusti. Kyllä. Ollaanko valmiita? Ollaan valmiita. Ollaan. Kyllä. Mennään puuhaamaan. Ensimmäinen liike on kulmasoutu käsipainoilla. Pallon kanssa lähdetään liikkeelle ihan tästä pienistä painoista. Pointtina on nyt ihan hakea sitä lämpöä latseille. Ja aloitetaan ihan pienellä painolla 30 toistoa per sarja, per käsi. Ja vuorotellen lähdetään nousemaan tonne isompiin painoihin. Ja tietysti sitten toistomäärä putoaa sitä mukaan, kun mennään isompiin painoihin. Mutta ideana nyt on kuitenkin tehdä sitä sillä lailla, että me ei tehdä, sähän voit tehdä sen kulmasoudun käsipainolla silleen, että sä voit olla joku penkkiä vastaan tai sitten sä voit ottaa tuosta niinku kädellä kiinni, me tehdään se silleen, että me ollaan vähän ylempänä. Mutta me ei viedetä sitä tälleen näin tänne ylös. Että tää on tämmönen niinku, vähän semmonen enemmänkin tonne epäkkäälle ja takaolalle ja tonne niinku ylemmälle selälle. Meidän pointtina on tehdä silleen niin, että me viedään se täältä vähän silleen niinku kaarevasti tonne kohti lonkkaa. Ja ihan silleen, että tukikäsi tossa noin ja tälleen näin. Eli se ei ole suora veto ylöspäin, ainakaan tässä vaiheessa vielä, vaan tässä vaiheessa haetaan sieltä niin tuolta kaarevasti tuolta, niin saadaan tuolta latsin alaosa ihan tuolta asti niin aktivoitu. Mä teen eka ja jos Paolo tekee toka. Mä tuun niin vankan poika perässä. Sä voit selkeä lämmitellä ihan miten vaan. Se ei niinku, sä voit vaikka tehdä leukoja ja muuta, mutta mä oon tykännyt silleen, että tekee siinä itse liikkeessä pienellä painolla ja hakee sen liikeradan valmiiksi kohilleen ja sit lähtee kasvattaa siinä. Säästää jopa aikaa siinä. Se on aika pitkä, se tuntuu aluksi vähän hassun pitkältä, mutta sitten kun me lähdetään pudottaa sitä toistomäärää, niin sit se tuntuu kivalta. 30 on tälleen hyvä lähteä liikkeelle. Just noin, hyvältä näyttää. Se on ollut tämmönen aika vapaa kyllä. Kyllä. Se lähtee ihan täältä, mä tunnen sen täältä asti, tuo lihas aktivoituu. Just noin. Ja semmoista hevyyttä pumppailua vaan. Kun sä teet sen noin, niin sit tästä näin. Ei, niin vetona. Okei. Noin. Noniin. Noin, joo. Et se ei mene niinku tällaiseksi. Takaolkapään liikkeeksi. Mut se on niin kevyt se paino, niin sen takia siinä vähän tuntuu toi. Pointti on vaan se, että nyt saadaan sitä verta sinne lihakseen. Se voi olla vähän semmonen heijaus tonne, mut vaan siinä tulee vähän sitä semmoista niinku enemmän sitä, että se koukistuu se käsi siinä. Se ei ole sellainen heijaus, mutta se ei ole sellainen ihan suora ylöspäin veto. Noin, nyt on hyvä. Huomaatko sä eroa? Joo, huomaa. Ja sit vaan pumppaa. 30 toistoa. Ei mene kauan kun lihapala tulee hiki. Mullakin on koko aika hiki. Se oli hyvä tuo pallo. Se oli semmoisessa asennossa, kun se Jim Carrey siinä Dumb and Numbers siellä tiskillä tarjosi Peffaa. Se oli erittäin seksikäs.
Hei seksi. No en mä oon aina kaupan kassalla. Oleeko sä aina ja salilla? Ja salilla tästä lähtee aina sä oot silleen, hey girls. Hello. Hello. How you doing? Just hyvä. Heijaa. Et koita koita saada enemmän sitä vetoa silleen, että se selkä tekee sitä. Onko nyt parempi? Vähän. Noin. Joo. Hyvä. Nyt on nätti. Ja se menee todellakin sinne lonkkaluuta kohti, että nyt se meni ehkä tonne niinku perseen taakse se veto. Mikä meni perseen taakse? Se veto, mitä veit sen taakse. Tuliko sinne joku? Joo, ei kukaan tullut sinne. Tai mä tiedä tuliko. Toivottavasti. Toivottavasti ei. Varsinkin Pohjanmaalla me ollaan hyvin tarkkoja tästä. Joo, siinä on sellainen tietty. Tuossa on puoli metriä, puoli metriä, 7,5 metriä. Se on hyvä. Vähintään, että... No niin. No jatketaan. Hyvä, nyt on nätin näköistä. Hyvä. Se tosiaan se liike menee sinne, se ei tuu siitä suoraan vetoa siitä. Se menee tuolta kohti lonkkaa, mutta ylöspäin kuitenkin. Hyvä. Tää tehdään. Se hyvin ottaa täältä selkärannan tästä, mistä tää file loppuu tai alkaa, niin se hyvin aktivoi sieltäkin. Se menee kyllä hyvin perään. Ja siis lämmitellään vaan. Sitten niinku vain vihkaa se siirtyy sitten itse treeniin. Ei huomatakaan, niin sitten vasta jo treenat. Mä sanoin, että no nyt me ollaan treenattu. Paula edes huomaa. Paula lämmittelee vielä 70. Not gonna happen. Vaan koko ajan pientä progressiota haetaan tähän näin. Ja joo. Sitten jossain vaiheessa, ehkä jos 30 kohdalla, niin tehdään ehkä jotain 20 tai 15 enää toistomääräisesti. Tässä on siis ihan puhtaata lämmittelysarjoja kaikki. Joo. Pitäis olla se. Niin se klaffi. Niin. And action. Okay, 25 kilos. And we do still 30. If we can. We're pushing 30s. I'm pushing 40. Push it real good. Push real good. Ja 30 toistoa vielä tällä. Hyvä. Monta meni? 15. Puolet meni. 16. 17. 18, 19, 20, 1, 2, 3, veto, 4, 5, 6, ylemmäs, 7, 8, 9, 10, hyvä. Enemmän vaan sitten eteet silleen niinku suorempaa vetoa. Sitten jos se rupee hyytyä, niin sit suorempaa vetoa ylöspäin. Vetoa. Joo. Noniin, et sille... Mieluummin vaikka epäpuhtaista, kunhan tulee. Mä vien ne toistomäärät niin ihan usein leveleille. Joo. Ja mä en kuitenkaan niinku tingissä taas niissä painoissa niin hirveästi. Et mä teen sitten niitä isoikin raudoilla vähän lyhyempiä settejä, mutta sitten siinä on aina mukana niitä pitkiä saunoja. Uskollisia, puuduttavia. Kyllä. Ja niillä me just tehostetaan sitä, että se vastaanottaa hyvin sitten sitä isokin rautaa. Joo. Ja sillä se lihas kasvaa. Siinä on pakko saada joka kerta vähän semmonen erilainen shokki. Joo. Sinne. Niin tossa on niinku hyvää tietoa tavallaan sitä Mikan tyylistä tehdä, koska monella nyt saattaa olla se kuva, että Mika vaan vetää ylätaljassa niskan takaa. Se on siinä, lähtee himaan.
niin ei se aina ihan silleen mene. Joskus saattaa olla semmonen päivä, mutta se pitää huomioida, että siinä on saattanut 300 toistoa olla siinä yhden ylätaljan sarjoissa toistomääräisesti, niin 300 toistoa. Niin sehän vastaa jonkun toisen niin kuin 5 liikkeen yhteisiä toistomääriä. Niin kyllä. Se on vaan tehty lyhkäisempää aikaa. Ja... Niin. Syksynä. Nyt tänä syksynä, niin. Siellä on yksi pose, minkä mä voitan 100 varmasti. No, mikä se on? Kapea selkä takku. Kapea selkä. Varma voitto. Miettikää siitä. Kaikki on niin suhteellista. Niin. Se on kuin jonkun voitto. Ei kyllä se on tarkoitus ihan. Se on ihan pärjäämällä. 1, 2, 3, 4, 5, 6. On tossa kyllä toi 40-nenkin. Mitä me tehtiin tässä? 33, 7,5. Mun mielestä se vitonen nousu on kivompi. Joo, mennään sillä vitosen. Vitosen nousuun. Sä toi tuohon. Sama 15. Sama 15. Okei. Vielä tällä. Sitten seuraavaan puolitaan 10. Joo. 15. Hiki lentää. Me ollaan siellä rusinoita, kun me tullaan. Molemmat tullaan siellä ryppysenä pois niinku. Ei jäänyt ku... Tunnin suihkussa. Ei jäänyt ku käsipainotelleen. Märkä läntti. Märkä läntti. Kaikki hietsii. Kuvataan. Tossa on Nysselä. Siinä on Paula, no niin. 2 märkää länttiä. Siinä ne pojat oli. Se, että kaikkensa antoivat. Rauha heidän. Rauha heidän sielulle. Ja 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ei voisi olla koko päivä. Niin. Helppo kuin heinänteko. Se on hyvä valehdella itselle. Uskotella itselle, että ei tää paina mitään. Kevyttä. Kevyttä rautaa. Anna panna. Anna mennä. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5 vielä. 1, 2, 3, 4, boom! Eihän ne nättejä enää ole, mutta... Ei se tarvitsekaan. Ei oo tekijäkään. Ei olla missään kauneuskilpailussa. Kunhan se menee sinne. Se on pääasia. Boom! Anna mennä vaan. 2, 3, runttaat sen sinne. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4 ja boom! Jos lopussa on vaikka viimeiset 13. Joo. Niin vaikka ne tekee käytännössä, jos katsoja katsoo, että hei vittu kun rumasti, melkein niin rumasti, että oksennus lentää. Niin silti se menee sinne. Se on jämeröksi ottaa koko matkaa. Onhan siinä kuitenkin se lihas on jo sen sarjan loppuvaiheessa, niin onhan se kuitenkin ihan täysin väsynyt jo ja se lihaspaine, se veri mikä siellä on, niin kyllähän se niinku jo rajoittaa sitä liikerataakin jo hieman. Niin, joo. Että se ei niinku, eihän sun käsi liiku enää samalla tavalla.
niin suhteellisen lyhyt pelkkä venytyskin jo, kun sä roikutat sitä, niin sä tunnet, että sä väsyt siinä koko ajan. Väsyy. Että se, niin se lihaksen pieni tensio, mikä siellä on, niin kyllä sekin on omiaan rikkomaan solutasolla sitä lihasta. Niin, on vaikka se, että ajattelin, että jos mä nyt roikutan tässä, niin mä en tee mitään, mutta kyllä tavallaan silti teet. Kyllä, totta kai sä pidät sitä paikalla. Ja se lihas on niinku jatkeena siellä pitämään sitä painoa. Ja se pelkällä puristusvoimalla sitä pidät. Niin. Ja sä et päästä sitä kuitenkaan semmoisen löysäksi, sitä kättä. Et sulla on koko ajan, kun sä oot siinä jännityksessä ja haet sen lihakselle sen pidon sinne. Ja se jännityksen tavallaan sitä seuraavaa toistoa varten. Kyllä. Joskus ne on aika brutaaleja sellaista, että sä saat sen 10 silleen, että sen 6 pääset ihan nätisti. Niin sitten poimit ne ykköset sieltä silleen, että se 2-3 sekuntia roikutat siellä. Niin se on yllättävän raskasta, just niin se vaikka sä saatte sieltä, mutta se ei ole et sä mitenkään silleen niinku löysää. Ei se ole mitään löysää, vaikka sä siihen pienen tauon pidät. Koska se ei ole pelkästään painon hallitseminen ja paikallaan pitäminen vie energiaa. Niin. Okidoki. Otamme seuraavan haasteen vastaan. Mä huomasin, että mä jossain vaiheessa siirrytään, että mä vasemmalla otan ensin. Sä vaihdoit? Joo. Sä hämäät? Mä huomasin sen vasta tossa, kun mä siirryn tänne näin. En osaa sanoa miksiköhän. Tosi mystistä. Selkä on ihan ihmeessä. Hetkonen. Joo. Mitäs se nyt vaihtaa? Vois sitä hämätä silleenkin. Niin. Voihan sitä silleen niinku, että siinä niinku lyhyempi tauko sit taas sen toisen puolen. Ja sit taas vaihtaa toiseen suuntaan. Niin. En tiedä. Voihan sen tehdä miten päin vaan. Onko se sitten, että se on vahvempi puoli se? Mikä tarttuu ekana niin, siihen? Ehkä. Se pitäisi periaatteessa olla just se, että se periaatteessa heikompi lihas tekee ensin. Ja silloin se pystyy tehdä niinku kontrolloidummin ja puhtaammin. Koska sitten se jälkimmäinen puolisko on aina vähän väsyneempi. Ja sitten sillä tulee sitten se epäpuhtaus siihen nopeammin. Totta. En tiedä. Menipä syvälliseksi? Meni vähän liian. Nyt lopetetaan. Kuusi, 7, 8, vedä nyt ylös se. Yksi vielä. Hyvä. Painako se ylös? Ja se vähän. Sit vaan säpinää. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ja 10. Hyvä. Easy peasy. Easy. Very lightweight. Hellä sä vyöt. 50 kiloa, ollaan 15 kilosta noustu 50. Joo. En nyt ole laskenut montako sarjaa, mutta kyllä siinä kymmenkunta varmaan. On kymmenkunta aika lailla. Andele. Andele. Uno. Dos. Tres. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Okei. 12. 13. 14. 15. Vähän ekstra. Joo, tää me tehdään 15, kun tämähän selkeästi kevyempi. Ja selkeästi kun sä rupesit laskemaan leikkiä, niin ei oo tarpeeksi kova treeni. Kymppi. 1, 2. 2 vielä. 4. Ja 5. Hyvä. Pieni huili. Sarja tässä käden välillä. Ai. Säpinä. Kipinää. 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No niin, jaksaa nyt. 9, 10. Tekee. Poimit sieltä. 1, 2, 3, 4. 1 vielä. Hyvä. Keinutaan. No niin. Ei keinuta. Se on vaan livetä vasurilla. Piti niinku... Oikein on vahvempi vasen. Sulla. Oikein mulla on vahvempi. Vetää tänne kohti kylkeen. Niin se käännät niin tänne. Sä saat vähän, joo. Ei tietenkään mitään niinku tällaista. Et pysytään tästä tiukasti tässä kiinni, mut tää puoli, tää kyljen puoli, niin saa vähän irtautua sieltä. Joo. Ihan vähän. Ja tässä ei haeta sitä venytystä. Supistus on tärkeintä. Nyt se niinku tuntuu, lähtee täältä suurin piirtein se fiilis. Ja sit se kasvaa tänne. Ylhäällä nyt tässä. Tuo tunne. Niin, se saa sitä olla. Se paino on niin kevyt vielä, että se ei välttämättä tunnu niinku ihan oikeassa paikassa vielä. Joo. Sun täytyy muistaa, että sulla on selkä jo sen verran tukkeesta, että se voi olla, että se... Tulee vasta sitten. Niin, ja se tuntuu voi hävitä, hajota kokonaan. Mutta mehän tiedetään, että kyllä sun selkä töitä tekee tässä. Ja sitten taas niinku, siinä on se taas se puoli, että se tuntumatreenaaminen on mahdotonta treenin loppupuolella, koska se yksinkertaisesti enää luonnistu. Jos se ollaan tuhottu kunnolla se selkä. Silloinhan siellä on veri niin suurella paineella siellä lihaksissa, että se ei supistu enää samalla tavalla. Ja silloin se ei lähetä sitä supistussignaalia tuonne eteenpäin. Tai näin mä ainakin käsittäisin, että tämä kääntökulma täällä ainakin nyt sopii, että ei mene liikaa. Joo. Just se mikä tuntuu silleen hyvältä, että se tuntuu, että se kuitenkin silleen niinku luo semmoisen pienen kiristyksen sinne, niin that's it. That's the best thing. Sitten paino. Okei. Se. 2. 19. 2. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 3. No. Oh my god. Se killed Kenny. Oh, You bastard. You bastard. Mä huomaat, kun mä pysyn aika lyhyellä liikkeellä, mä en tuosta tänne kauhean pitkälle. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 2, 3, 4, 5, puolella, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, no niin, 4, 5, 6, 7, 8, 2 enää, 1, 10. Tätä supistaa sen tänne asti. Vielä. Tänne päin. Vielä. Noin. Hyvä. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ytoo. Kaatoo. Kootoo. Neetoo. Viitoo. Kuutoo. Seetoo. Vesitoo. Ysitoo. 20. Puristaa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hyvä. Nyt on niin tärkeää, että sä saat sitä pidettyä se jännityksen ja sen supistusta. Aina paukutat sieltä sen supistuksen kunnolla. Sieltä vaan haet semmosen kunnon rutistuksen sinne. Noin. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kunnon supistus tällä. 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5.
huomattavasti parempi kuin sit taas siinä on niin paljon semmoista tyhjää, että se ei niinku se selkä ei suoranaisesti tee mitään siinä alussa. Että se lähtee tästä kohtaa silleen kunnolla ahkeen. Tulee nyt kunnolla vasta se. Mitä? Puristusefekti vasta sit siinä, kun se alku on kuitenkin turhaa ns. Niin pistä Kultsal. Mitä? Kultsal. Kultsal, joo pitäis tulla kyllä. Standilla. Joo, ja kattele kisoi kuitenkin. Ei se ole mitään suurempaa näytelmää, mutta niin, mutta siis kyllä se nyt CBV-puolella siellä on ihan mielenkiintoisia hahmoja. Hietala Hulkkia ja Lempärin Jania ja muita. 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 3. Sitä voi tehdä sitä liikettä silleen, että se jotenkin oikeesti sattuu. Että se pääsen mitään pois. No niin. Joo, se voi auttaa kyllä. Katsotaan sitä takaa, miten se pallon selkä elää. Lihasten tanssia. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, jaksa, 3, 4. Selkä heräs. Onko? Oi vittu. Ai. Mä sanoin. Kerropas miltä tuntuu nyt kameralle. Mietteitä. Tää helvetti. Kamera on sun selkästä takana. Kerropas nyt. Tää vittua tossa tapahtuu. Kerro nyt millä susta tuntuu. Kerro nyt. Siis toi oli ihan varmaan se viimeinen silaus toi, kun laittoi pikkusen alemmas ton penkin joo, vielä. se meni varmaan paremmin tänne. Tiedätkö se oli 10 kohdalla silleen, että ahaa, mä näin. mitä vittu? Siellä rupes poika puhisee jo siihen malliin. Mitä vittu? Morjes. Yhdet vielä. Joo. Ehdottomasti, ei saa. Toi on hyvä. Mut se on semmonen äkkiä sit se. Siinä tulee se semmonen ilkeä polte, mutta se on 7 sekuntia, 10 sekuntia se sietämätön olo katoaa. Ja sit siellä tulee oikeastaan sitten nää endorfiinit vähän jyllää siellä. Mä en muista, missä kohtaa. Ei se, että mä laitan muutaman pykälän päätöstä. Mihin se oli sulla? Mä pystyn tekemään sen tolleen alempana kiinni, että se on hyvä. Mikko kun osaa hallita selkäänsä, niin sen takia se pystyy tehdä mistä päin periaatteessa vaan. Siis joku joskus sanoi, että se on aina sama miten nyssillä treenaa, että se selkä kasvaa. Ei se ihan noin mene. En mä noin simppeliksi sitä sanois, että se tekis mitä vaan. Että niin kun, eihän mulla nyt ollut mikään älytön selkä joskus 2007 kisoissa tai 2006 kisoissa. Eli jotainhan on muutettu ja jotain on tehty eri tavalla, niin. Että se selkä on vielä kasvanut siitä. Niin se, että mitä tahansa tekemällä, niin se ei olisi kasvanut tolleen. Ei. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 6, 7, rutista nyt sieltä. Pari vielä 9 ja boom. Katso huulia. Hyvä. Kerro kameralla miltä tuntuu. Kerro kameralla. Vittu mä kerron yhdellekään kameralla. 2 edellistä sarjaa niin. Hyvä. Se alkaa jo pikkuhiljaa väsyttyä sieltä. Sitten se löytyi se oikea kohta.
Ja sitten kun laitettiin enemmän painoa. Ajatteletko pienestä, se on muutama sentti alaspäin tuo penkkiä, niin se niin ja sitten vielä vähän 10-20 kiloa painoa enemmän. No 10 lisää. 10 lisättiin, joo. Sitten se, missä pitää olla tarkkana, että joudut vähän kyllä katsoa meneekö se. Koska tää on vähän semmonen arpapeli. Aina miten sen saa. Jonain päivänä se osuu hetisti, jonain päivänä sä joudut 10 minuuttia ihmetellä, mihinkä se menisi. Sattuu semmoinen pieni nytkäys tonne alas näin. Vähän silleen, että sä rutistat kasaan. Just noin. Saa vähän elää se kroppa siinä. Nätiltä näyttää. Erittäin kiva. Supistaa. Just noin. Ja saa elää se kroppakin. Silleen just noin. Huomaatko sä? Sä saat siihen nyt semmoista supistusta vielä, kun sä vähän niinku ylikorostat sitä kylkeä sinne. Kylkeä kuvioihin mukaan. Sulla niinku lähtee pikkuhiljaa aina tuo löytyy toi. Joo. Se liikerata ja se koko homma. Se oli sama juttu silloin. Eka sarja ei oikein tunnu missään. Sitten vähän lisätään painoa. Sitten yhtäkkiä se löytyy se koko juttu siitä. Mitä se on just ihan kivikovat noin. I have a back? Kyllä. Oh yes. Yes. Tehdään nyt tätä ylätaljaa. Nämä on justiin ne juhlat, minkä me oltiin tulossa. Tehdään nyt tätä ylätaljaa. Ei merkellä. Kyllä. No, sinne just noin. Onko tukevasti? Hyvä. Yes. Ja siitä just noin. 4, 5, 6, hyvin. 7, 8, 9, 10, 5 vielä. 1, 2, 3, 4 ja 5. Hyvä. Hyvin liikkuu. Kerro kameralle miltä tuntuu. Oksettaa. Kerro kameraan. Oksettaa. Rajoittaa. Hyvä Paula, hyvä. Saatana. Hyvä staatus. Saatana versa. Sä pilasit. Saatana versa. Ai. Hetki oli semmonen niinku... Tiedä, ootko nähnyt se YouTube-pätkä, se Timo Helma? Ootko nähnyt?
Timo Helman hissi tulee ylös. En oo nähnyt. Tässä on nyt sama tyyppinen. Käykää kattomassa. Se on aika hauska. Sitten mennään tekemään auto tonne ylös. Katsotaan mitä Paulun selkä näyttää. Joo, se on hyvä kun sä oot tolleen reiden saattanut takareiden kivasti. Mitäs ihan tuplat edestä? Kyllä, kyllä. Teekö pikkusen? Joo, pikkasen ehkä tälleen. Leveselkä edestä. Kyllä. Mä en tiedä onko tätä tuossa Classic CBB:ssä, mutta aina se on hyvä osa tässä. On. Onko se? Joo, on se. Joo. Ja kun naisten kehonrakennus se oli pois, joo. Mutta ei sitä enää ole olemassa. Tuplat takaa. Just siinä. Se on hyvä. Kun saa noita jalkojen asentoon, niin siinä saa, sitä voi vielä sitten kun kiristyy, niin katsoisit, että miten se takareisi lohkee, minkälaiset niin. Että tästä nyt on hankala. Haluaako sen tuoda esimerkiksi vielä enemmän niin, tänne? Joo, tai sitten enemmän että sä tuot sitä enemmän vielä tänne näin ja kierrät näin. Silloin sä saat ton sweepin tosta ja sit kun sä löydät vaan semmosen kohan, että sä saat ton periaatteessa jos sä pystyt nostamaan vielä kantapäät ylöspäin. Sitten leveä. Oliko siinä jotain semmoista, mitä kannattais vielä sitten huomioon? Yläkerta oli hyvä. Yläkerta oli ihan nätti. Joo. Ainakin mitä nyt tässä kunnossa, miltä se näyttää. Niin. Ihan nätti. Niin, ei sitä vielä oikein paljon näkään. Leveä selkä takaa. Hyvä. Noin. Hyvä. Noin. Siis toi on just se tärkeä, että sä opit sen rennon lapojen avaamisen. Niin sitä mitä rennommaksi sä saat sen ja auki. Noin, kato nyt. Noin. Huomaat. Siinä tapahtui selkeä ero. Nyt se taas vähän irtos. Se äsken kävi. Mut se, että sä et liikaa nosta ja liikaa vie niitä käsiä silleen, niin että sit kuinka alhaalla se on olla päästä? Mahdollisimman alhaalla. Noin. Stop. Ja sit pieni taitto sieltä taakse. Noin. Se on semmonen asia, että pitää harjoitella ihan vitusti. Siinä menee paljon lihaa hukkaan, niin kuin sanoks Matti just sitä, että sulla on lihaa, mutta se menee hukkaan ja sit saa sitä auki. Niin. Pitää vähän opetella se. Sulla on hyvin irtonaiset nuo lavat, ne liikkuu huomaa. Mä näen, että ne liikkuu tosi kivasti. Mutta miten sä saat sen silleen, että nämä kädet ei liikaa vie tonne eteen. No Arturihan tekee tälleen, että se laittaa tälleen. Näin. Kokeilepa niin. Ja se lyhenee se käsi. Jaa, nyt mä tiedän. Niin näin. Periaatteessa. Joo, ja nyt sä voit kääntää käsiä vielä enemmän. Nyt se aukeaa niin lavat. Tuossa on niinku selkeästi tosta on vielä niinku tavaraa voisi vielä avata lisää. Tuossa on tommonen kuoppa mikä voisi vielä, tuo lapa jää niinku pikkasen. Sitten kun saadaan kaikki se höttö pois, niin siellä voi lähteä niinku irtoilemaan niinku paljon lihasta näkyviin tulla. No nämä lavat on just, nyt sä saat ne auki. Sun pitäisi se tunne, kun sä saat ne lavat auki, kun sä viedät itsesi eteenpäin. Niin tää tunne niin pitäisi saada siihen asentoon, kun sä tuot itses alas. Niin. Nämä lapaluut lähtee irtoa takaisinpäin. Ne tulee yhteen. Ne lähtee tulemaan takaisin. Heitä sojentaa. Näissä sun luonnollisesti. Joo. Se tehdään nyt niin kuin se pitää tehdä. Joo, toi on näin. Se pitäisi vaan löytää sit se taiman jalas. Ja tasapaino. Ja sit se saisi sen pohkeen sieltä näkymään. Joo, toi on silleen, että tota voi kyllä hioa silleen, että miten sä sen haluut. Mieluummin semmonen asento, missä sä niinku turvallisesti siinä, etkä lähde hakemaan sitä ja sitten tulee sitä heilumista siinä. Siinä on vaan se, että se kyljen ja hake. Niin kun ne saa sieltä. Joo, ja se tulee sitten silleen harjoittelun kautta. Onneksi nuo jalat on semmoset, että niillä kehtaa niinku. Niin. Jotenkin kun pitkä. Niin. Jos... Pitikö mun näyttää kans? Vie sen kameran vaan semmoinen kauas sitten. Kyllä, mikä pitää näyttää. Ei niin läheltä. Mä oon niin läski. Selkätreeni on nyt siinä. Olkaa sitten niinku armeliaita meidän kondikselle, kun hänellä on vasta alkamassa dieetti ja mulla oli jo dieetti. Mutta miltä sut tuntuu? Näin nyt. Mä oon aika rikki. Okei. Mutta siis todella hyvällä tavalla. Et se on jännä, että tavallaan se ensimmäinen liike, niin sen huomasi sit siellä loppuvaiheessa sen, että varsinkin katsojatkin varmaan huomasi, että se tekniikka ei ole niin siistiä enää, mutta se meni silti koko ajan perille. Ja sit siirryttiin siihen seuraavaan liikkeeseen, niin siinä meni mulla se 2-3 sarjaa ennen kuin alkoi löytyä se oikea paikka ja sit se, että laskettiin penkkiä ja sit ruvettiin... Mut siinä me tehtiin taas jälleen sitten hyvin hallittua. Kyllä. Lähtiin sitä lihaksen supistusta ja lihaksen liikeradalla mentiin. Niin. Ja sit sen jälkeen niin sit siirryttiin siihen
tähän vetoon täältä. Kyllä. Ja sitten siinä kohtaa se alkoi niinku oikeastaan viimeistä. Sitten rupesi jo polttelemaan. Niin, polttaa sitten se, että niissä ihan viimeisissä niin se tuntuma ei ehkä ollut enää niin samanlainen kuin siinä alussa, että se rupesi katoamaan sieltä. Kyllä, se... niin. Mut sitten kuitenkin vielä loppuun tuohon tehtiin toi ylätali ja pudotus, niin se oli hyvä. Se ei siinä ollut niin kuin enää. Mehut saatiin irti sieltä selästä. Saatiin. Ja saatiin oikeastaan, jos mietitään, kun puhutaan useasti näistä, että lihas pitää jokaisesta kulmasta treenata, niin jos ajatellaan, että kun selkälihakset on iso ryhmä lihaksia, niin sä voit tosiaan ylätaljasta tehdä niin yläselän tai jopa alataljassa voit treenata alaselän lihaksia ja yläselän lihaksia. Kyllä. Niin nythän me tehtiin sillä, että me haettiin niin alhaalta suuntautuvia liikkeitä, ylhäältä suuntautuvia liikkeitä. Me hyökättiin monesta kulmasta niin. Selkään, että sekin on hyvä. Ja sitten tehtiin niitä niin kuin isoilla painoilla ja sitten kevyemmillä ja siistimmin. Kyllä. Useastihan käy silleen, että sulla on hemmetin energinen ja hyvä olo niissä ekoisliikkeissä. Sitten jossain vaiheessa se iskee se ensimmäinen windi ja sä vähän niinku, voi olla, että sä et palaudu siitä. Ja sitten se lopputreenaaminen on semmoista se on ihan puhaltelua. Niin jotta sä löytäisit sieltä sen vielä semmoisen yhden, joka vielä niinku piristäisi sua, niin se on just joku tommonen hauska tommonen joku supersetti, triplasetti tai pudotussarja tai mikä nyt onkaan, niin, joka saa sitten vielä semmoisen veren kiertää sinne. Niin, siihen loppuu vielä. Kyllä. Ja kyllä niinku se tavallaan se treenin se heikoin olo itselle tuli vasta sit siinä niin kuin pudotuksessa, että se tuli siinä niin kuin ensimmäisen kerran kun pudotettiin, niin siinä se alkoi jo. Nyt alkaa tulla se hissi, tulee ylösefekti ja sitten ruvettiin viemään sitä loppuun, niin siellä montaakaan toistua enää. Mutta se oli hyvä, että se tuli siinä, ettei me sitten ennemmin. Niin. Ja sitten oli treeni siinä ja sen jälkeen palkkariin naamaan, mahdollisimman niin kuin sä oot nyt juonut palkkariin tossa noin ja hei. Nyt alkoi palautumisprosessi, selkä kasvaa. Kyllä. Seuraavat 2-3 päivää siellä solutasolla jyllää. Siellä on kaverit kuule vasaran ja naulan kanssa rakentamassa selkää. Sitä pohjaa. Sitä pohjaa nimenomaan. Sitä pohjaa. Se on. Jääkö tästä nyt jotain sulle käteen, niin se takataskuun jotain? Jäi. Varsinkin mikä oli niinku pää oikeastaan niinku tavallaan se niinku mistä mikä yllätti mä tykkäsin mä tykkäsin hirveästi siitä, että me lähdettiin sitä yhdestä liikkeestä lämmitellä ja me mentiin koko ajan sitten yhtäkkiä huomaamatta me oltiin niissä työsarjoissa. Koska sitten omat selkätreenit tähän mennessä on mennyt niin, että siinä on niitä lämpäreitä ja sitten mä aloitan aina niille isolle raskaille liikkeelle. Siellä on joku maastaveto tai siellä on räkkiveto tai kulmasoutu tai joku tämmönen sitten niinku isommilla. Niin tossa se mentiin niinku hiipimällä ja yhtäkkiä mä hoksasin, että ei perkele, nythän tässä ja toistomäärät pysyy yllättävän korkeana aika pitkälle asti huomasin. Niin, me tehtiin 4-7 vielä. Tehtiinkö vai 40 tehtiin vielä 4-2 15. Et sen silleen, että sä pystyt ihan vain vihkaan pitämään ne toistomäärät aika korkealla. Kyllä. Ja sit siihen viimeiseen vedettiin vielä se 15 settiä. Niin, ja sitten siitä mistä sä sanoitkin sinne, kun me siirryttiin sinne, että sä tuut huomaamaan siellä lopussa. Niin. Kun on isompi paino, niin se tuntuu NS mukaan, että se on kevyempää se tekeminen siis sillä tavalla, koska niitä toistoja ei ollut, niitä ei ollut enää niin montaa. Niin. Sitten kun sä alat jo vähän uupua, niin otetaan silloin vähän isompaa rautaa ja lyhyempää sarjaa. Mutta kaikkia pitää niinku heittää sinne sekaan. Se on sitä maustamista. Nimenomaan maustamista. Niin se on ruoanlaitossakin. Siinäkin haka. Kyllä mä oon hyvä laittaa ruokaa. Mä tuun laittaa sulle joskus ruokaa. Okei, ei kun niin, oliks sä hyvä? Omasta mielestä. Meinaatko nyt kun omaa selkätreeniä treenaat, jääkö joku näistä ohjelmista? Jää, ihan varmasti jää toi yhden käden kulmasoutu siis tolla tavalla, että mennään hiipimällä. Miten sä oot aikaisemmin tehnyt? Ootko tehnyt penkillä? Silleen ei, mä teen tosi pystyssä. Sä teet aika pystyssä, mutta se on niin, että siinä on 1-2 lämpäriä ja mä hyppään suoraan työsarjaan isomman. Eikö se kontrasti aika julma siinä? On. Se tuntuu aika raskaalta ottaa. Siinä voi tulla vähän semmoinen jopa vähän vastenmielinen tunne siinä. Joo, ja sit se, että se ei... painaa. Se ei ole niin, ja se selkä, jos sen setin jälkeen, niin se ei ole läheskään. Ei se siltikään ole lämmin, eikä niin vertos jälkeen. Tossa se oli lämmin. Kyllä. Et niin kun ainakin niihin, kun treenijako menee mulla silleen, että mulla on niin kun 3 viikon rykäsyt, siinä on raskas viikko, sitten tehdään niin kun pidempää sarjaa enemmän toista, ja sitten on semmonen yhdistelmä viikko. Okei, niin voisiko se sinne mennä? Yhdistelmä viikolle ja sitten siihen keskimmäiselle, niihin ihan varmasti mukaan. Ja sitten se, että toi nyt tietysti mikä oli tossa, tehtiin 3. liikkeenä tämä vetohomma. Se oli hyvä, se löytyi nyt sulle kivasti. Ja se, että mä en oo uskaltanut tehdä sitä, mä en tiedä miksi uskaltanut tehdä sitä
Niin semmoista rutistusta, niin, se on vähän semmoinen latinolanne. Niin, koska mä oon tehnyt sen ehkä vähän liian ns mukaan yrittänyt tehdä liian siististi. Joo. Sä voit tehdä niitä niinku just semmosina kevyempinä viikkoina, tehdä sitä kevyttä pumppia ja hyvin tuntumakustelua sinne, mutta vastapainona siinä aina kantsiin heittää vähän semmoista ronskimpaa. Niin, kyllä. Koska et sä selkätreeneissä riko, ellei se nyt ole joku maastaveto, niin silloin tietysti mä suosittelen, että ei tehdä rumalla tekniikalla. Ylätaljat, just tommoset yhden käden kulmasoudut ja noin tommoset hammerin vipuvarsilaitteet, niin niitä voi ihan surutta vähän niinku ottaa vähän rumemmin ja niin, viimeiset 15 niin klunts vetää vähän silleen, ottaa kroppaa vähän mukaan ja ai että se tekee hyvää. Niin, ja se rikkoo sitä rutiinia, se antaa se kropalle sen sopin sinne, se ei ole aina sitä ultra siistiä. No jos ajatellaan, että sä isolla painolla jaksot tehdä 15 ja nyt sä sait sen 15 toistoa, niin kyllähän se kompensoitiin sillä 10 toistolla se, että me rikottiin hieman tekniikkaa. Kyllä. Niin kyllä se silleen, kyllä siellä jotain tapahtuu siellä lihassa. Kyllä, se lapa silti liikkuu. Liikkuu. Kaikki menee vaikka siinä lapulihakset vähän tulikin mukaan. Mutta se oli semmoinen niin. Nämä on vähän semmoisia, että kaikkiin asioihin ei kannata näitä laittaa, että se pieni maalaisjärki näissäkin niin, mukana, kyllä, että, niin aina, että se johonkin hauiskäytöön ei kannata ottaa sitten jollain levytangolla laittaa 100 kiloa ja heittää semmoista niinku ihan mutkalle menevää selkää siihen, että saa sen ylös, niin se ei aina ihan ole hyvä. Joo ei, ja sitten se, että jarrutellaan ja hauis napsahtaa poikki tai jotain muuta. Niitä sitten tehdään kyykyissä jotain yli isoja painoja silleen, että selkä on kanssa taas kissan köyryllä. Joo. Mennään ensin jalat suoraksi ja sitten niin ja sieltä ruvetaan kyyky ja hyvää huomenta liikkeen sekoitus. Se on sekoitus. Älä jätä sun sarjaa kesken. Et älä tee sitä 10, 5 x 10 tai 8, 4 x 8 tai 4 x 12, kun jos treeniohjelmassa lukee, joka on netistä hommat katsottu, että tää on ihan jees. Jos sä teet sen 12 toistoa, ja sä olisit voinut tehdä 20 toistoa, niin, siis samalla painolla, niin miksi sä jätät sen siihen? Antaa mennä vaan, jos tuntuu siltä. Niin. Ja vaikka ei tuntuskaan, niin tee joskus itsellesi semmoista, niin ja itsellesi vähän överiksi joskus, että päätät vaikka, että tänään mä teen 300 toistoa tolla painolla, tota taljaa. Niin silleen, että ei vitsi, sit jos puolessa välissä, mihin helvettiin mä oon nyt taas itteni laittanut. Mut silloin tehdään jotain sellaista, mitä sä et ole niin valmis ollut tekemään, mihin lihassa mennään mukavuusalueen ulkopuolelle. Juuri näin. Ja silloin löytyy nyt uusia juttuja. Kyllä. Ja sitten kehittyy. Kyllä. Se on jaloissa varsinkin, sä pystyt tehdä kaikenlaisia hassutteluja niin prässeissä ja muissa, mistä niin pysyy turvallisella alueella silleen, että tehdään joku 1000 toiston prässi, saatte se tämmönen semmoinen pyrähdys, että päätät tehdä seuraavan tunnin sisään ainakin 1000 toistoa. Jollain ei semmoisella jättipainolla, vaan semmoisella painolla, niin pystyy tekemään joku 20 toistoa per sarja ja sit vaan antaa paukuttaa. Tai joku reiden ojennus. Joku semmoinen, joskus kannattaa hullutella noitten kanssa. Mitenkä mä nyt sun mielestä pärjäsin tossa? Hyvin. Tosi hyvin. Että siis mun mielestä ja se ottaen huomioon, että sä et oo yleensä 15 toiston yläpuolelle mennyt sarjoissa. Kyllä se on aika lailla niin kuin... Se on siinä 15, olisiko maksimissaan 20? Maksimi on ihan 20. Niin se on nimittäin ihan älytön ero, kun lähdetään tekemään jotain pidempiä sarjoja. Yleensä siinä pettää just forkut ja alaselkä menee jumiin ja tulee huono olo tai jotain vastaavaa. Et sulle ei niinku suoranaisesti mitään noita tapahtunut. Et se pystyttiin hyvä tahti pitää yllä ja siltikin me saatiin se lihakselle se liike. Et se ei niinku totaalisesti hajonnut se tekniikka. Sit se on joku tämmönen ihan pieni nykytys vaan, kun ei jaksa tehdä. Ja sulla niinku voimaa oli siellä, sulla oli tekniikka nätisti, pysyi koko ajan kasassa ja siltikin me saatiin pidettyä se hyvä tahti yllä. Et se oli erittäin hyvä, 10/10. Nyt sun pitää jaksaa tehdä näitä tällaisia treenejä ja haastaa se kroppa, koska sillä me viedään sitä progressiota, saadaan sitä progressiota ja viedään sitä lihasmassaa, saadaan lisää ja viedään sitä fysiikkaa eteenpäin. Kyllä nyt on helppo viedä sit sinne omiin treeneihin, no joo. On hyvä treenikaveri. Ja huomasitko, ei ollut missään vaiheessa sellaista, että happi loppuisi tai semmoista, koska just jollain Giant-seteillä voi käydä just silleen, tai keuhkot loppuu. Niin, tai jos me oltais tehty jotain 200 maastavetoja alkuun ja sit jotain alataljaa, meillä olisi ollut alaselkä niin paskana, että me oltais vaan konttailtu tuolla. Niin joskus kannattaa vähän miettiäkin, että semmosia niinku, mä oon aina sanonut, että käytä niitä mukavia liikkeitä myös, mutta käytä niitä brutaalisti. Tomi mulle joskus näytti semmoisen hassun liikkeen, niinku, että missä ollaan polvi ja käsi siinä penkillä ja tehdään sitä kulmasoutua semmoisella niinku,
tämmöisen liikkeellä, niin mä olin se, että tää on niin epämiellyttävä liike. Siis kyllä mä tunsin sen, että se tonne niinku meni. Mutta se ei ollut mulla. Niin, ja mä saan sen pitkällä liikeradalla ja vähän pystymässä, niin se menemään sinne lihakseen. Ja sä oot verästä hauiksella eikä millään juuri näin. Hei, mikäs siinä? Niin, sitten me tehdään pystyssä. Juuri. Ei se ole se kummempaa. Tää on näin. Ei ole, mutta Tomi sanoi, että hänellä toimii se helvetin hyvin ja moni hänen asiakas sanoi, että se toimii tosi hyvin ja on ollut tosi yllättynyt siitä tunteesta siellä. Niin hei, good for them. No kyllä. Mä en tuomitse ketään, mutta että se, että tää on niin yksilöllistä, että se olisi voinut sanoa heti ekan liikkeen jälkeen, että mulle ei tunnu selässä yhtään mitään, että mä oon vaan väsynyt. Forkut tulessa tai olkapäät ihan tulessa tai jotain vastaavaa. Hauikset ollut pumpista tai niin. Tällaista. Ja siis se oli tässä vielä niinku hauska se, että ei mulla on tullut missään kohtaa forkkujen kanssa ongelmia. Ei tullut hauisten kanssa. Kaikki oli ihan suoraan. Se oli onneksi sen verran, ei ollut niin hirveä tahti siinä. Että me oltais tehty silleen niin, että oltais niinku minuutti ja sitten 30 sekkaa taukoa minuuttia ja tehty sarjaa ja taas 30 sekkaa. Et siis sillähän sä saat tapettua niinku apulihaksen silleen ihan. Se menee ihan maitohapoille, jos vedetään niinku ihan hullua tahtia. Niin. Mutta sillekin on oma päivänsä, totta kai. Mutta yleensä semmonen on sitten, kun sä teet yksin. Tää oli hyvä. Hyvä. Mä oon hirmu tyytyväinen. Tsemppiä sulle kuule. Kiitos. Toivottavasti oli myös teille siellä kotikatsomoissa jotain iloa ja hauskaa. Ja ottakaa sieltä ideoita itsellenne. Muokatkaa, modifioikaa ja maustakaa. Kyllä, niin kuin koki. Ja me palataan seuraavan jakson merkeissä joskus myöhemmin. Hei, ja tässä on nyt sitten Mika, me järjestää se äänestys parhaasta senseistä, niin Mikalle ääniä. Myöskin Mika on myös pakko äänestää. Mikahan on paljon noita äänestyksiä ennemminkin jo voittanut, niin siellä on monta muutakin hyvää vielä on mennyt ja on tulossa, niin tulee tiukka äänestys. Muistakaa Mika. Ja Mikaa voi seurata mistä? Mua voi seurata mun kotisivuilta, eli www.mikanyssola.fi ja Instagramissa Nyssis. Ja sitten voi mennä myös vakoilemaan, missä Mika asuu, ja sitten vaan ihan konkreettisesti seurata Mikaa, mihinkä se menee. Joo, tervetuloa vaan. Mikan ovet on aina avoin. Aina. Hei, kiitos. Kiitos sinulle. Suuri kunnia, yes, kiitoksia. Palataan. Yes, boom.